nyt sitten täällä? Muistat joo, että nyt sitten tänä viimeinkin päästiin aloittelemaan ja tässä nyt sitten mahdollisimman lyhyesti aina otetaan, että oma kutsu vaan ja paikkakunta, missä tällä hetkellä on. Ja sitten tästä tehdään myöhemmin lista ja niitä voi sitten tilata ja pistää mukaan 2 markkaa 20 penniä postimerkkejä käyttämättömiä tietenkin, että saadaan vastauspostimaksun mukaan. Ja näitä voi sitten tilata tätä X2-osoitteesta, eli Ella-asema X2 41770 Leivonmäki. Ja sitten siihen, joka voi lähettää meille kusokortinkin sitten siinä mukana, niin me vastataan sitten joulurinkulla ihan omalla kusokortilla niille, ketkä on lähettänyt meille kusokortin. Niin, semmonen systeemi tässä ja mitäs muuta tässä? No joo. Joo, tässä nyt on sitten tosiaan operaattorina ainakin tässä alussa puhuu X2 ja tuossa on toi Häkkämän kyllä 23 seska on kirjoinen ja toinen kirjoinen on Kolumbia 1 ja sitten on vielä apukirjoinen on sitten tämä Lumiukko, eli kyllä 24/7, että semmonen porukka mitä täällä on. Eikä se sitten muuta kuin aloitellaan, että tää on kaikki valmiina ja kirjurit ja muut sitten, että ei muuta kuin antaa tulla kuka on ensimmäisenä. X2, tuplakutonen. Kuuleeko X2, tuplakutonen kutsuu? No niin, tuplakutonen oli ensimmäistä. Mistä päin? No Jyskästä täältä. Vaajakoska ja Jyväskylän puolivälistä. Ei muuta kuin hyviä jouluja kaikille vaan sinne päin. No tuplakutonen Jyskästä. Joo, hyvät joulut vaan ja sillä ja seuraava. Olisiko kakkonen Vaajakoskelta? 5. Oliko pikkukakkonen? Joo, Vaajakoskelta. Joo, pikkukakkonen Vaajakoski. Hyvät joulut sullekin ja seuraava. Tuplakakkonen täältä Jyväskylästä vaan toivottelee hyviä jouluja. Tuplakakkonen Jyväskylästä. Hyvät joulut. Pekki, kutonen Kuokkala. Hyvät joulut ja uudet vuodet. Otiikka tupla, Preikka. Nyt meni ihan puuroksi, oli niin monta yhtä aikaa. Kuka oli? Otiikka tupla kolmonen Jyskästä, ei muuta kuin hyviä jouluja ja uusia vuosia. Potikka tupla kolmonen Jyskästä. Hyvät joulut ja seuraava. Systeemi Väisälän saaresta. Systeemi Väisälän saaresta. Hyvät joulut. Koski Mikkeli, hyvät joulut. Koski Mikkelistä. Hyvät joulut. Orto Jyväskylästä, hyvät joulut. Joo, Delta Vitoinen Oravasaaresta, hyvää joulua vaan. Joo, No niin, tässä oli vähän sohva. No niin, kuka oli seuraavana? Pirtti Rinne Pertunmaalta. Hyvää joulua. Seuraava. 27. Nummelin Leivonmäeltä. Nummelin Leivonmäki. Hyvää joulua sullekin. Naatko Ykköseltä, hyvät joulut. Naatko Ykkönen Jämsästä. Hyvät joulut sullekin. Lokki 16 Körkäläistä, hyvää joulua. S26 Kuokkalasta, hyvää joulua vaan. S26 Kuokkalasta. Hyvää joulua. Ja uutta vuotta. Sipeen Varkaudesta hyvät joulut. Sipeen Varkaudesta. Hyvää joulua. Seuraava. Lokki 16 Körkäläistä, hyvää joulua. Lokki 62 Rotalahdesta. Hyvää joulua. Seuraava. 781 Leivonmäeltä, hyvää joulua vaan. Joulua. No joo, 781. Hyvää joulua sullekin Leivonmäki. 2014 Jysköstä, hyvää joulua. 2014 Jyskästä. Hyvää joulua. Kuka oli Laukaasta? Kuokkalasta toivottaa kaikille hyvää joulua. Kuka oli se Laukaan kaveri? Joku ykkönen oli Laukaasta. 81. 81 Laukaasta. Hyvää joulua. Ja nyt tosiaan tällä hetkellä otetaan tässä AM:llä ja sitten jonkun ajan kuluttua mennään Faara-ammatin puolelle sitten hetkeksi. Että nyt tossa vaan AM:llä, että sillä breikki. Kuka oli Pertunmaalta? Meks Pertunmaalta. Hyvää joulua. Ja seuraava. Alainen agentti Leivonmäeltä, hyvää joulua. Kuka oli Leivonmaalta? Alainen agentti. Salainen agentti Leivonmaalta. Hyvät joulut. Breikki Kaijulla. Meillä on hyvää joulua. Hyvät jouluja. Kuka se olikaan? Nyt meni taas sillä on se kauempaa, joka kaiutti oikein. Varkaudesta. Kuka oli Varkaudesta? Illu Varkaudesta. Hyvää joulua. Ja seuraava. Breikki. Mörkävitonen Jämsäkoskelta, hyvät joulut. Oliko Mörkövitonen? Joo. Mörkövitonen Jämsänkoskelta. Hyvää joulua. Ja seuraava. Preiko. No, Preiko.
Joo, vanha kettu Jyväskylä, toivottaa hyvät joulut. Vanha kettu Jyväskylä, hyvät joulut vaan. Breikki. Toivottaa hyvää joulua. Se breikki. Jyskästä 16.6. Kutonen toivottaa kaikille hyvät joulut. Ja Jyskästä 16.6 hyvät joulut. Breikki. No milkki saatossa hyvät joulut. Mikä oli mikä yksi? Milkki. Voitko toistaa hitaasti? Mikä oli? Milkki ykkönen. L-O-K-Y-S. Oliko Milkkis ykkönen? No ei tuu ykköstä ihan ilman sitä ykköstä, vaan milkki saatossa. Pikku kakkonen, kuulit sä paremmin? Mikä ja mistä päin? Milkki ja Saakoski. Milkkis Saakoskelta. Hyvää joulua. Ja seuraava. 11.18 Vilppulasta kaikille hyvät joulut. Sanoppa yksi kerrallaan. Mikä se oli Risla joku? Sanoppa uudestaan. Ja 6.15 sekä Kylä 11.18 Vilppulasta kaikille hyvät joulut. Oliko kaikki Vilippulasta myöskin? Viimeinen oli Keurulta. Ja viimeinen oli Keurulta. Joo, selvä. Hyvää joulua. Mä en tässä täkkiä muista kaikki, mutta ne on nauhalla tuolla, eli hyvää joulua. Breikki. Breikki. No joo, Lokki Jämsästä, terve. No niin, Lokki, terve vaan ja hyvää joulua sullekin, hyvin kuuluu. Ja seuraava. Se oli breikkari. Joo, Estevan kutonen puolella toivottelee hyviä jouluja kaikille vaan. Hyvää joulua. Oli niin monta. Oliko joku 26? Mikä oli? Esse 26 Jyväskylä Kuokkala. Essa 26 Jyväskylä Kuokkala. Hyvää joulua. Breikki. Joo, Tuikku Muuramista hyvät joulut. Tuikku Muuramesta hyvää joulua. Ja kuka oli Varkaudesta? Lapin tyttö Varkaudesta. Hyvää joulua sullekin. Ja seuraava. Jaffa 12 yhtää kaikille hyvää joulua ja uutta vuotta. Missä on Jaffa 12? Rutalahdesta. Kotkasta kotoisin kyllä. Joo, Jaffa 12 Ruolasta, hyvää joulua. Ja tosiaan tämänhetkinen paikka ilmoitetaan, missä tällä hetkellä ollaan, niin ilmoittaa, että sitten tulee tähän. Ja mahdollisesti jokainen vain yksi kerrallaan, mutta kuitenkin mahdollisimman monta kutsua otetaan tänne hommat ja sillä. Ja seuraava. Hyvää joulua kaikille. Meikkiä. Kuka oli Mikkelistä? Eläke. Tässä nyt joku selektiivipiippaa päällä. Kuka oli Mikkelistä? No nyt jää kyllä epäselväksi, kuka oli Mikkelistä. No joo, seuraava vaan. Preiko. Joo, Merisusi Palokasta toivottaa kaikille oikein hyvää rauhaisaa joulua ja onnesta uutta vuotta. No Merisusi Palokasta, hyvää joulua. Breik. Joo, kello 51 vaaja, koska mä en tiedä tuliko se äsken, mutta koitetaan nyt uudestaan, niin hyvää joulua. Joo, kellotonni 50 vaaralliselta hyvää joulua. Ja tosiaan se tulee sitten tänne, kun mä kuittaan täältä, että sit vasta on niinku tullut tänne läpi. Ja sit sen jälkeen voisit kuuntelemaan, että sillä viisi. Ja seuraava. Breikki. No break oli siinä viimeksi. Hyvää joulua kaikille. Hyviä jouluja. Oliko kellotonni 13 laukaa? Kyllä. Joo, kellotonni 13 laukaa, hyvää joulua. Ja seuraava. Breikki. Mitteri on Temo Varkaudesta, hyvää joulua kaikille. Joo, tässä tuli nyt semmoinen, että naapurin poika on sanonut joululahjaksi jonkun leikkihoittava radioauto ja vaakanavalla räiskii läpi, mutta yritetään tässä nyt selvitä kuitenkin, no, toivottavasti ei leikki kovin kauan sillä. Joo, no niin, seuraava, kuka oli? Joo, Delta Vitoinen Oravasaaresta, hyvää joulua. No Delta Vitoinen Oravasaaresta, hyvää joulua sullekin. Ja seuraava. Väisälänsaaresta, hyviä jouluja. Kuka oli Väisälänsaaresta? LT-135. LT-135 Väisälänsaaresta, hyvää joulua. Ja sitten oli joku Jyväskylästä. Mursu Jyväskylästä toivotteli hyviä jouluja. Mursu Jyväskylästä, hyvää joulua. Ja seuraava. No niin, break. Möykky Hankasalmelta, hyvät joulut. Möykky Hankasalmelta, hyvää joulua. Seuraava. Reikki. Mittari ja Temo Varkaudesta, hyvää joulua. Reikki. Mikä mittari oli Varkaudesta? Kiekkimittari. Sanoppa se kutsu vielä kerta. Kiekkimittari. Kiekkimittari Varkaudesta, hyvää joulua. Ja seuraava. Reikki. Varkaudesta toivottaa hyvää joulua. Mikä oli Varkaudesta? Veto 20. Veto, onko se veto vai peto?
Hämeentä varkaudesta, hyvää joulua ja seuraava. Hyvää joulua. Rei. Kuka oli se naisääni sillä kaukaa? Pikkuliisa Pieksämäki. 716. Oli joku 15. Oliko se Pikkuliisa vai Pikkulikka? Pikkuliisa. Pikkuliisa Pieksämätä, hyvää joulua ja seuraava. Rei. Nyt break. Joo, Kesla 321 toivottaa hyvää joulua kaikille. No Kesla 321, mistä päin oot? Jyväskylästä. Kesla 321 Jyväskylästä, joo hyvää joulua ja seuraava. Breikki. Breikki. Kesla 270 Jyväskylästä. Kesla 270 Jyväskylästä, hyvää joulua ja seuraava. Breiko. No breiko. No Teukka sitä Pohjanlahdesta vaan kaikille toivottaa hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Joo, Teukkasetä, mutta missä päin? Pohjaslahti. Pohjaslahti ja Teukkasetä, hyvää joulua ja seuraava. Mikä oli kaksoisnimi? Ootko toista? Breiko. On Breiko jossain kaukaa. Ja Raavoista. No niin, tässä joulurinkua sitten nyt hetkeksi FMlle, että no niin, nyt on joulurinkula FM:n puolella, että ketä olikaan FMlle? Tenttola. Mikä Tenttola? Morista vaan X2, Kaipola kymppi tässä ja joulua sitten tosiaan kaikille. Kaipola 10, olit se Jämsästä? Joo, Kaipolasta tosiaan, Kaipola kymppi, joulut vaan. Kaipola 10 Kaipoista, hyvää joulua vaan ja seuraava. Reiko. No niin, breiko. No niin, tässä ollaan FLn puolella kanssa, niin sieltä niin Kuopion läheltä Karttulasta Pihkaanmäen asuntoalueelta, niin Ori 1 asema toivottaa niin kaikille LA-harrastajille niin oikein hyvää ja rauhoista joulua. Oliko se Uri 11 ja mistä se oliko se paikka? Karttulan Pihkaanmäki ja kuulun tähän Kuopion LA:an. Selvä, hyvää joulua sinnekin vai ja seuraava. Pata 2 Vaajakoski toivottaa hyvää joulua. No, Pata 2 Vaajakoski, hyvää joulua. Reiko. Breikki. No breikki. Järvi 110 Orivesiltä toivottaa hyvää joulua. Kaikille. Järvi 110 Orivesi, hyvää joulua ja seuraava. Breikki. No se on nopea breikki, kuka on? No Tiina Tippo toivottaa hyvää joulua Pohjaslahdelta. Oliko Tiina Tipu Pohjoislahdelta? Kyllä. Joo, hyvää joulua ja seuraava. Breikki. No niin, break. Kylä 18 Jyskettä. Hyvää joulua ja uudet vuodet. Niin, hyvää joulua ja uutta vuotta. Kuka se tavoitti lopuksi hyvää joulua ja uutta vuotta? Kuka oli se kauempana? Lateasem. Kylä 1862. Mistäpä se lateasema oli? Madalta. Lateasema, mistä päin oot? Pohjaslahdelta. No late Pohjoislahdelta, hyvää joulua ja seuraava. Vitonen Hamina. Mikä viikko vitonen oli Hamina? Vitonen Hamina. Mikä on tämänhetkinen paikka? No, Pyhäydellä Haminan lähellä. No mikä se oli, se kutsu taas? RTA Vitonen. RTA Vitonen Hamina, joo. Hyvät joulut vaan. Samoin hyvät joulut ja uudet vuodet. Moi. Joo, hei, ja seuraava. Kesla 12 toivottaa hyviä jouluja ja uusia vuosia Jyväskylästä. Mikä se kesä 12-kutonen vai mikä se oli? 2-6. No 2-kutonen Jyväskylästä, hyvää joulua ja seuraava. Onni Jyväskylä, Keljonkangas. Toivottaa myöskin hyvää joulua. Tonni 98 Jyväskylä Keljonkangas, hyvää joulua sullekin ja seuraava. No niin, breikki. Joo, J72 Kolhosta, hyvät joulut. Oliko J72 Kolho? Joo. No hyvää joulua ja seuraava. Breiko. No breiko. Kylä 1862 Jyskästä, hyvät joulut ja uudet vuodet. No kylä 1862 Jyskästä, hyvää joulua seuraava. Studio 12. Oliko Studio 12? Joo, Studio 12 Hirvensalmelta, hyvät joulut. Studio 12 Hirvensalmelta, hyvää joulua sullekin ja seuraava. Breiko. No breiko. Asema Mutka 6 Laukasta, toivottaa hyviä joulua kaikille. No Mutka kutonen Laukasta, hyvää joulua ja seuraava. Villi 98. Oliko Villi 98 ja mistä päin? Kyllä oli Haukivuorta.
Joo, hyvää joulua sullekin ja seuraava. Breikki. No niin, breikki. Kylä 313 Oravasaaresta, hyvää joulua. Kylä 313 Oravasaaresta, hyvät joulut. Preiko! No niin, Preiko. Joo, Mäntymäki täällä ja Perhosta toivottaa kaikille hyvää joulua. Oliko Mäntymäki Perhosta? Kyllä, Mäntymäki Perhosta. Joo, Mäntymäki Perhosta, hyvää joulua ja seuraava. Breikki. No niin, breikkiä. No niin, Apollo Karttulasta toivotaan hyviä jouluja ja uusia vuosia. No Apollo Karttulasta, hyvää joulua ja seuraava. Ei Karttula. Selvä paikka olikin Karstula, että sellaa. Ja seuraava. Sanoppa vielä uudestaan, joku painaa päälle yhtä. Onko se Karttula vai Karstula? Karttula. Kyllä se olikin Karttula, joo, selvä juttu tosiaan, että se joku painaa aina yhtä aikaa päälle. No niin, ja seuraava. Hei, X2 breikkiä. No X2 kuule. Puulo 26 Kangasniemeltä toivottaa kaikille hyviä jouluja. No, Puula 26 Kangasniemeltä, hyvää joulua. Seuraava. Preiko. Preiko. Joo, en toivottelee hyvää joulua kaikille. Mikä ykkönen se oli ja mikä se paikka oli? Emppu, Ykkönen ja Siilijärvi. Oliko Emppu ykkönen Siilijärvi? Joo, oli. No hyvää joulua sullekin ja seuraava. Oli. Joo, kuka oli? On breikki kyyti. Joo, tässä on tosiaan joulurinkula pyörii kanavalla 17 ja tässä sitten joo. Niin, mä FM:llä oon selittänyt tätä hommaa. Tässä tosiaan pyörii tämä joulurinkula ja me kertaan tällä kutsuja ylös ja sitten julkaistaan tämmönen luettelo näistä kuinka monta on ollut ja ketä on ollut. Ja tää voisi nyt tilata tätä listaa myöhemmin tätä X2-osoitetta, eli Ella-asema X2 41770 Leivonmäki. Ja mukaan 2 markkaa 20 penniä käyttämättömiä postimerkkejä. Ja sitten joka lähettää meille 6 kortin tästä kusokortin, niin me vastataan myöskin omalla joulurinkulan kusokortilla, että sellaa. Ja sitten se on sen listan mukana tietysti ja sellaista. Ja se otan kerran FM, ja sitten siirtyy avaamaan puolet sillä. No niin, seuraava. No, se kuule se uudestaan se X1 osoite, niin sanopa uudestaan vielä se. Joo, tässä on X2 siis, tämä Ella-asema X2. Ja 41770 Leivonmäki. Ja sitten mukaan 2 markkaa 20 penniä postimerkkejä, niin tulee tää vastauspostimaksu mukaan. Leimaammat töissä tietenkin. Postinumero, se oli Leivonmäki, mutta se postinumero jää ohitte. Sano uudestaan. Joo, postinumero oli 41770. 41770. Ja Leivonmäki, kyllä. Oliko se joku rahtikutsu sitten ihan lähellä? Joo, rahti 935, kuuti X2. Rankareiko. Oliko rahti 935? Kyllä, toivottaa hyvää joulua kaikille. Joo, rahti 935 toivottaa hyvää joulua kaikille ja sillä ja oliko se jossakin Naasani kauempaa? Rankareiko. En sano selvää, viittikö toista? Ootko sä Aaman puolella? Rahti 937. Joo. No joo, tässä mä oonkin väärällä puolella. Joo, tosiaan tässä pidetään taas joulurinkulaa ja rahti 935 ja hyvää joulua. Ja sä taas tulla viime vuonnakin, oot sä tässä ajamassa nyt? Joo, se ihmettely, että missä sä mahdotte olla. Me ollaan tässä maalla, kun on tää maaston juurella ja pitää tätä joulurinkulaa, että sillä viisi. No minäpä tulen käymään. Joo, me ollaan tässä tervetuloa käymään täällä kahtamassa. No niin, ja mä vähän takaisin aamu. Oliko täällä FM jotain äsken? Kuka oli se naisääni jostakin? No joo, joulurinkula siirtyy aamuun. No niin, joulurinkula taas tässä aaman puolella. No niin, kuka olikaan seuraavana? Ykkönen. Mikä ykkönen? 71 Keslasta. Kesla 71 ja mistä päin? Keltinmäki Jyväskylä. Kesla 71, Keltinmäki ja Jyväskylä ja hyvää joulua. Ja seuraava. Breikki. Breikki. Joo, 848 ja Hartola vaan toivottelee hyvät joulut. 848 Hartolasta, hyvät joulut. Seuraava. Breikki. Breikki. Puula 29 Kangasniemeltä, hyvät joulut. Puula 29 Kangasniemeltä, hyvää joulua. Seuraava. Lokki Kangasniemen kirkolta. Lokki Kangasniemeltä, hyvää joulua sullekin. Breikki. Breikkiä. No niin, breikkiä. Joo, autoasema Puula 15.
Kangasniemeltä. Joo, Puula 500 Kangasniemeltä. Joo, hyvää joulua. Ja seuraava. Reikki. Mikkelistä. Kuka oli Mikkelistä? Kössi. Kössi Mikkelistä. Hyvää joulua. Ja seuraava. No Salmi 86 Hirvesalmelta, jouluja vaan. Jo, Salmi 86 Hirvesalmelta. Hyvää joulua. Ja seuraava. Emppu 3 Joroisista. Emppu 3 Joroisista. Hyvää joulua. Joroissa, hyvää joulua. Kuka oli Joros? Korte ja Rebekka. Voitko toistaa, mikä oli Joroisista? Korte, Asema sekä Rebekka. Korpiasema sekä Rebekka Joroisista. Hyvää joulua. Korte. Ai Korpe? Kyllä. Jokeri. Kortjärveltä. No joo, selvä hyvää joulua. Ja kuka se oli seuraava? Jokeri. Tuotaan sitä tämän Joroisista hyvää joulua vaan joulurinkulalla ja Päiviltä myöskin ja Uppulinta. Hetki, se oli nyt monta, mutta oliko se Jokeri Jyväskylästä? Jokeri Jaastjärveltä. Toivottaa hyviä jouluja kaikille. Reikki. Jokeri Jyvä, oliko Jyväsjärvi? Jaastjärveltä. Jäästjärveltä. Jaastjärveltä. Oliko se Jäästjärvi? Ei kun Jaastjärvi. Ihastjärvi? Joo. No joo, hyvää joulua, tuli viimeinkin, että sillä. No niin, seuraava. Varkaudesta ja Päivivarkaudesta ja Uppulijoroisista hyvää joulua. No nyt sieltä tuli liian monta kutsua peräkkäin jostakin Varkaudesta ja Joroista. Voitko toistaa siellä? Sapotaasi ja Päivivarkaudesta hyvää joulua. Oliko se Satopaasi Varkaudesta? Sapotaasi ja Päivi. No Sapotaasi ja Päivi Varkaudesta, niinkö? Kyllä. Joo, hyvä kutsu, no joo, hyvää joulua sinnekin ja seuraava. Preiko. No niin, preiko. Kalliola Rinkeltä, hyvät joulut. Kalliolarinne Mikkelistä, hyvää joulua. Tikitaka. Kuka oli breikki? Torppa-asema Tarjoutusta hyvät joulut vaan kaikille kuulijoille. No Torppa Joutusta, hyvää joulua vaan ja seuraava. Eikö joku 8 Kaijulla? Nyt ei sano mistään selvä, oli niin monta. Onko joku siellä kauempana? Joo, asema Rontti Haminasta, mutta hyvää joulua kaikille. Asema Rontti Haminasta, hyvää joulua. Ja seuraava. Mikä? Antolasta. Mikä oli Anttolasta? Asema Kumisuutari. Asema Kumisuutari Anttolasta, joo, hyvää joulua. Ja seuraava. No Haukisatainen Haukivuorelta. Haukisatainen Haukivuorelta, hyvää joulua. Ja seuraava. Reikki. Breik. Urukko Heinosniemeltä toivottaa hyvää joulua kaikille. No Huruukko Heinosniemeltä, hyvää joulua vaan. Ja seuraava. Reikki. Breikki. Kylä 1736 Muuramesta toivottaa hyvää joulua kaikille. Kylä 1736 Muramesta. Ja hyvää joulua. Ja tosiaan tuli se mieleen, että kun on sieltä monta kutsuvaa yhtä aikaa, sanokaa kuitenkin yksi kerralla, että tässä on vaikea heti muistaa monta kutsuvaa peräkkäin. Että se kun tulee niin yksi kutsu vaan kerralla. No niin, seuraava. Reikki. No niin, breikkiä. Täällä on kyllä 2003 Luhangasta, vaan hyvää joulua. Kylä 2003 Luhangasta, hyvää joulua. Ja seuraava. Pitomäki. Oliko Pitomäki? Mikä oli siellä kauempaa? Reikki. No niin, breik. No Juippiasema ja Haminanmäki, hyvää joulua. Oliko Juippi Haminanmäki? Juu. Joo, hyvää joulua sullekin. Ja seuraava. Pelto 58, Menon pellosta toivottaa hyvää joulua. Oliko se Delta 58 Oliko Pelto 58 Menonpelto? Kyllä, Pelto 58, Menon pellosta. Joo, Pelto 58 Menonpelto, hyvää joulua. Ja seuraava. Kotka 267. Oliko S267? Kotka 267. Ja mistä päin? Kangasniemellä tällä hetkellä. Mikä se on Kotka 267 ja Kangasniemi? Kyllä. Joo, hyvää joulua sullekin ja seuraava. Urttikeisen langat ja Reikki. Breik. Nyt breikki mukaan. No niin, breikki jossakin hyvin kaukaa. Voitko toistaa? Joo, kyllä on niin 900 niin täällä Jyväskylässä. Oliko kylä tonni 900 Jyväskylässä? Kyllä.
Ja hyvää joulua. Ja sitten oli jossakin tosi kaukaa joku, voitko toista? Linkki Joutsenosta. Oliko Minkki vai Linkki Joutsenosta? Linkki Joutsenosta. Linkki Joutsenosta, joo. Hyvää joulua. Ja seuraava. Breikki. On niin breikki. S4 ja S1 Jyväskylästä, hyvää joulua. S4, S1 Jyväskylästä, oliko näin? Eikö Esse? Esse. Joo, S1 ja 4, vaan miten se oli? Joo, hyvää joulua. Ai ja seuraava. Breikki. No niin, breikki. Urkki Keljonlangas. Hyvää joulua kaikille. Urkki. Urkki Keljonkangas, joo, hyvää joulua. Breiko. Ja breiko. Delta 23 toivokasta, hyvää joulua. On Delta 23 Toivakasta, hyvää joulua. Breikki. Niin, breikki. Älli Kangasesta, hyvää joulua. Oliko se Sälli vai Älli 12 ja mistä päin? Älli Kangasniemestä. Älli Kangasemelta, joo, hyvää joulua. Tellus Jyväskylästä hyvää joulua. Oliko se Tellus Jyväskylästä? On. Joo, hyvää joulua vaan. Ja seuraava. No niin, tässä joulurinkuva edelleen ja tässä aamupuolella tosiaan ja otetaan näitä kutsuja tässä, että seuraava. Breikki. Oliko Leppäkerttu? Leppäkerttu Multialta, hyvää joulua. No Leppäkerttu Multialta, hyvää joulua ja seuraava. Halo. Sanoiko joku, että haloo? Kuka oli? Halo, Sari Hankasalta vaan hyvää joulua. Oliko Lossari Hankasalmelta? Joo vain. Joo, hyvää joulua ja seuraava. Breikki. Rapukeurulta, hyvää joulua. Hei. No breikki. Osku ykkönen Petäjävedeltä, hyvää joulua. Oliko Osku ykkönen Petäjävedeltä? Kyllä oli, hyvää joulua. Joo, Osku ykkönen Petäjävedeltä, hyvää joulua ja seuraava. Mä tääs Hankasalmelta, hyvää joulua. Mikä oli Hankasalmelta? Mä tääs. Mätäs. Kyllä, hyvää joulua. Joo, Mätäs Hankasalmelta, hyvää joulua ja seuraava. No niin, joulurinkoa tässä, että mukavaa. Breik. No niin, breikki. Joo, Mutkaseiska toivottaa Laukaasta niinku hyvää joulua kaikille. No Mutkaseiska Laukasta, hyvää joulua ja seuraava. No nyt oli 2 ainakin päällekkäin. Onko tässä toinen kerralla? Kumpi ensin? No vaikka sinä. No juu, Salmela Kuhmoisista toivottaa hyvät joulut niin juontajille kuin kuuntelijoillekin. Salami Kuhmoisista ja hyvät joulut samaten. Oliko Salmela? Oli Salmela kyllä, että sillain. No joo, Salmela Kuhmoista, joo, hyvää joulua ja täältä ja myöskin taustoilta. Ja seuraava. No Epla 12 oli Hartolasta. Mikä 12 Hartolasta? Epla 12 oli Hartolasta. Epla 12 Hartolasta, joo, hyvää joulua. Ja seuraava. No Preiko. Oliko se 484 Jämsänkoskelta? Joo, hyvää joulua sinnekin. Ja seuraava. X2. Joku kutsuu X2 mukaan. No Mäkinelonen Petäjävedeltä, hyviä jouluja kaikille. Tuo Mäkinelonen Petäjävedeltä, hyvää joulua. Ja seuraava. No niin, Vislaaja. Oliko 99 Kurusta vai Turusta? Kurusta, hyvää joulua. Joo, 99 Kurusta, hyvää joulua ja seuraava. No nyt oli... Hetkinen, no niin, kuka oli? Kuka oli siellä oikein kaukaa ja piippas lopussa? Breikkiä. No niin, breikkiä. Silta 28 Jämsänkoskelta, hyvää joulua. Mikä 28 oli Jämsänkoskelta? Silta 28. No Silta 28 Jämsänkoskelta, hyvää joulua. Breikki. No niin, breikki. On Are 1 Keurulta, hyvää joulua. On Are 1 Keurulta, hyvää joulua. Ja seuraava. Reiko. Reiko. Joo, ja Lekohallista, hyvää joulua. On Leko Hallista, hyvää joulua. Niin, breikki. Joo, ja Kotka 757 Rantasalmelta. Joko Kotka 75 Rantasalamelta? No, Kotka 757 Rantasalmelta. Kotka 757 Rantasalamelta, hyvää joulua. Se on
meneillään nyt kirjoitin vaihto, että niin alkaa tulla, paikat rupee puutumaan tai käät rupee puutumaan tässä. No niin, ja joulurinkula jatkaa tässä aaman puolelta ja seuraava. Kyllä 15.63. Kyllä 15.63 ja mistä? Vaajakoski. Kyllä 15.63 Vaajakoskelta. Okei, hyvää joulua sullekin ja seuraava. Kolu 1 Marja Taipale. Hyvät joulut. Oliko Kolu 1 Marja Taipale? No, hyvät joulut. Joo, hyvää joulua sullekin ja kuka sillä kauempana oli? No niin, joulurinkula tässä ja mukaan vaan. Koulun Alavus. Kuka oli? Asla 23 Alavus. Asla 23 Alavuudelta, hyvää joulua. Ja seuraava. Preika. No Preika. Vitoinen Korpilahelta. Kuka oli Korpilahdelta? 025. 025 Korpilahdelta, hyvää joulua. Ja seuraava. Kuka oli siellä oikein kaukana? Voitko toista joulurinkula kuuntelee? Voitko kokeilla FM Faarao Mattia? Ota uusi, no niin. Ei saa selvää, yritäpä vielä uudestaan. No niin, voisiko joku välittää, on joku jossakin tosi kaukaa, että voisiko joku välittää ton? Pikkukakkonen, kuulit sinä? No en kuullut niin se on varmaan siellä sinun päässä siellä päin. No niin, voitko vielä toista jostain tosi kaukaa, vai voisiko joku välittää tänne? Jotain kuuluu, mutta ei ihan saa puheesta selvää, vaan voisiko puhua vähän kovempaa siihen mikrofoniin? Äläkää pomppiko SMlle. Joo, se täytyy välillä käydä kyllä FM, kun kaikilla ei ole tätä AM, mutta kokeiltiin siellä. Mutta no niin, onko tässä AM:llä nyt sitten? Delta 18 tätä Leppalaista. Delta 18 Leppälahti, hyvää joulua ja seuraava. Delta 3 Oravasaari. On Delta 3 Oravasaari, hyvää joulua ja seuraava. Kyllä, 314 Oravasaaresta kanssa. Joo, kyllä 314 Oravasaaresta ja hyvää joulua. Delta 6 Vaajakoski. No Delta 6 Vaajakoski, hyvää joulua. Ja kuka se oli siellä kauempana, voitko vielä toistaa? Joulurinkula kuulee. Voisiko joku välittää, kun ei ihan saa puheesta selvää. On ilmeisesti AM puolella kuitenkin. Ei nyt saa selvää kyllä, että... Otetaan hetken kuluttua uudestaan. No joo, oliko se jotain muita? No joo, ja joulurinkula tässä tosiaan jatkaa. Ei tosta tullut nyt mitään selvää, kun ehkä myöhemmin joku sitä välittää tai jotain. Mutta no niin, ja rinkula pyörii tässä, eli aaman puolella ja lisää vaan mukaan. Kyllä vielä kaikki pääsee mukaan. Break. Niin break. Rinne 1 Joutasta, hyvää joulua. Rinne 1 Joutista. Hyvää joulua. Ja seuraava. Nyt rupeaa käymäänkin jo harvakselta aina nämä kutsut tässä, että sillä viisi. Ja... Breikkiä. Niin breikkiä. Kylä 11.68 toivottaa kaikille hyvää joulua. Leivonmäeltä. Joo, kyllä 11.68 Leivo, mutta terve vaan ja hyvää joulua. Ja seuraava. Mikkelistä, hyvää joulua. Kuka oli Mikkelistä? Mila 69. Mila 69 Mikkelistä, joo, hyvää joulua. Ja seuraava. Breikki. Breikki. Kyllä 2111 Moksista, hyvää joulua. Kyllä 2111 Moksista, hyvää joulua. Ja seuraava. No breikki. Ja vielä 211 Leppämäeltä, hyvää joulua. Oliko vielä 211 Leppämäki? Kyllä. Joo, hyvää joulua. Ja seuraava. Break. No break. Mäki 66 hyvää joulua. Oliko Mäki 66 Kangasniemi? Joo, hyvät joulut. No, hyvät joulut ja seuraava. Breikki. No breikki. Tee breikki mukaan. Metsälahdesta toivottaa hyvää joulua. No Metsolahdesta oikein hyvää joulua. Ja seuraava. Breiko. Mikä kauan vikava breikki, se oli mukavaa. Jolle on muuta, niin sitten on
026 Korpilahdelta kanssa. 026 Korpilahdelta ja hyvää joulua. Joo, ja sitten se sama 027. Ja 027 merkitään se kanssa jo. Ja 0132. Ja 0132. Joo, ei muuta. Hyvät joulut vaan sitten. Joo, ja hyvät joulut sinnekin. Ja kuka oli siellä kauempaa? Reikä. Reiku. Peru 35 Pertunmaa, hyvät joulut. No, Peru 35 Pertunmaa ja hyvää joulua. Joo, just kun. No niin, se on joku toinenkin alla, että mukavaa. Kuka... Vilippulasta hyvää joulua. Mikä oli Vilippulasta? Tarmo Ykkönen. Oliko Tarmo Ykkönen Vilippula? Kyllä. Joo, hyvää joulua ja seuraava. No niin, breikki. Joo, Maasto Ykkönen Jämsästä. Maasto Ykkönen Jämsästä, hyvää joulua ja seuraava. Breikki. No niin, breikki. Joo, ja Pikku oli Kosken päältä. Oliko Pikku Olli Koskenpäältä? Joo. No Pikku Olli Koskenpäältä, hyvää joulua. No niin, breikki, jos tää on tosi kaukaa. Joku toivotti hyvää joulua, voitko puhua vähän kovempaa? Keurulta oli, mutta se kutsu jäi vielä. Oliveri Keurulta, joo, hyvää joulua ja seuraava. Breikki. Eno Ykkönen Jämsänkoskelta iltaa. Eno Ykkönen Jämsänkoskelta iltaa ja hyvää joulua. Kiitos sitä samaa, hyvää joulua ja mobiilista heitellään. Mistä heitellään? Mobiilista. Mobiilista, joo, aika hyvin tulee. Joo, hyvä. Kuka oliko joku Lappeenrannasta vai siltä päin? Eno Kakkonen. Mikä kakkonen? Mikä kakkonen sillä oli? Savila 43. Oliko Savila 4-3 ja mistä päin? Ollaan Taipalsaarelta. Savila 4-2 Taipalsaaresta vai mikä se? Joo, Savila 43 Taipalsaarelta. Voitko vielä toistaa silleen rauhallisesti, että mikä se oli? Savila 43 Taipalsaari. Savila 4-3 Taipalsaari ja hyvää joulua. Kiitos samoin. Leekani. Preikani. Täältä Venäjänveeltä kylä 1770 toivottelee kaikille oikein hyviä ja rauhallisia jouluja. Oliko kyllä 1770 Petäjävesi? Joo, hyvää joulua vaan. Preiko Varkaus. Preiko Varkaus mukaan. Joo, Tori Ykkönen ja Tori toivottaa oikein hyvää joulua. Oliko Tori Ykkönen ja mikä se toinen oli? Tori Taro oli toinen tässä justiin, niin hyvää joulua. Voitko ottaa vähän rauhallisemmin ja uudestaan? Nyt meni, ei se ollut selvää, että mitä se oli? Joo, asema Tori Ykkönen ja Tori Taro. Siis Tori Ykkönen ja Tori Tar ja... Voiko Varkaudesta? Kyllä vain Varkaudesta ja hyvää joulua. Joo, hyvää joulua. No niin, ja seuraava. Mikkeli. Oliko Pila 36 ja mitä se olikaan? Mila 3632 Mikkeli. Joo, Mila 3632 Mikkeli ja hyvää joulua. Kuka oli jostain kaukaa? Nyt ei saanut kyllä selvää, että voitko toistaa sitä kauempaa? Mikä oli Pertunmaalta? Ja Pertunpää 500 Pertunmaalta, hyvää joulua. Ja seuraava. 39 Luhanka, hyvää joulua. Oliko se Prekka 39 Luhangasta? Tepsi 39 Luhanka, hyvää joulua. Se on Tepsi 39 Luhangasta, hyvää joulua. Ja seuraava. Siellä kauempaa oli jotain porukkaa yhtä aikaa. Voisitko nyt joku toistaa sieltä? 007 Hartolasta, hyvää joulua. 007 Hartlosta, hyvää joulua. Ja seuraava. No niin, kuka siinä oli? Verkko Ykkönen Muuramesta. Verkko
Verkko 1 Muuramenesta, hyvää joulua. No niin, break. Mila 84, Mila 15 ja Nasse Oskari Mikkelistä, hyvää joulua. Elikkä toistappa vielä Mikkelistä oli mitä ne olikaan? Mila 84, Mila 15 ja Nasse Oskari. Mila 84, Mila 15 ja Nasse Oskari Mikkelistä, oliko nää? Kyllä. Joo, hyvää joulua vaan. Ja seuraava. No niin, breikkiä siellä jossain kaukaa. Savila 84, Savi Taipaleelta. Savi Taipaleelta, mutta mikä oli? Savila 84. Savila 84 Savi Taipaleelta, hyvää joulua. No niin, sano joku muukin mukavaa. No niin, joulurinkoa tässä kuulee. Se oli joku toinenkin, että antaa tulla. Reikkari. No niin, breikkari. Mila 90 Mikkelistä toivottaa hyvää joulua kaikille. On Mila 90 Mikkelistä, oikein hyvää joulua. Ja seuraava. Breikki. No niin, breikkiä. Kyllä 26.5 Jyskästä toivottaa hyvää joulua kaikille. Kyllä 26.5 Jyskästä, hyvää joulua. Kiitos. Moi. No niin, breikki. Joo, Pikkukakko oli täällä, niin heitetäänkö välillä FMlle, kun on tasan kello puoli? Aha, joo, se välillä saitte välillä FMlle, mutta täytyy välillä käydä FM:n puolelle. No niin, no joulurinkoa siirtyy hetkeksi FM:n puolelle, kun on tässä tasa-aikaa. Että no niin, FMlle. Ja joulurinkoa tässä nyt sitten FM:lle, että pääsee nämä PR-koneet mukaan. No niin, hyvää joulua. Break. No niin, break. 97 Juvalta. No Juva 97 Juvalta. No 97 Juvalta, hyvää joulua. Kuka oli jostain kaukaa? Voitko toistaa? Voitko toistaa? Joku on jossain kauempaa, ei sano ihan selvää. Voisiko joku välittää? Break. No niin, break. Kyllä 942 Petäjävältä, hyvät joulut. Kyllä 942 Petäjävältä, hyvää joulua. Kyllä 1499 hyvää joulua. Kyllä 1499 ja mistä päin? Kyllä Jyväskylästä. Kyllä 1499 Jyväskylästä ja hyvää joulua ja seuraava. No niin, tässä joulurinkuva-asema edelleen. Joulurinkuva pyörii, että kaikki mukavaa. Break. Niin break. Mila 23 ja Mila 39, hyvät joulut. Mila 23 ja Mila 39, se oli ja mistä päin? Mikkeli. Ja Mikkelistä ja hyvää joulua ja seuraava. Heikkiä. Breikkiä. Mila 181 Mikkelistä, hyvät joulut kaikille. No Mila 181 Mikkelistä, hyvää joulua. Ja kuka se toinen oli? No niin, joulurinkoa tässä kuulee edelleen. UK 31 Mikkelistä, hyvää joulua. Oliko UK 31 Mikkelistä? Kyllä. UK 31 Mikkelistä ja hyvää joulua. Ja nyt on 150, että joo, että sillä lailla. No niin, oliko muita joulurinkoa kuulee tässä edelleen? Break. Joo, Telu Vanhasta mäestä, hyvää joulua. Oliko Telu Vanhasta mäestä? Kyllä oli. Ja hyvää joulua ja sitten kuka oli toinen? No niin, ja mukavaa. Joo, joulurinkoa tässä kuuntelee edelleen, että kuka on seuraavana. Breikki. Suolahti. No Suolahdesta kuka oli? Joo, Koski 267, hyvät joulut. Oliko se Koski 267 Suolahdesta? Kyllä, oikein. No hyvää joulua sullekin ja kuka oli se toinen, joo lähempänä? Puula 03 Kangasniemeltä. No, Puula 03 Kangasniemi, hyvää joulua. Joo, ja tässä kun FM puolella vielä ollaan, niin tosiaan tää joulurinkoa pyörii ja me tehdään tästä semmoista listaa, sitten nyt jotakin 150 on jo tullut, että sillä lailla. Ja tehdään lista ja sitten sitä voi ottaa tätä X2 osoitusta, eli Ella-asema X2 41770 Leivonmäki ja 2 markkaa 20 penniä käyttämättömiä postimerkkiä mukaan ja vastauspostimaksua varten. Ja sitten jotka lähettää meille kusokortin tästä yhteydestä, niin me myöskin vastataan ihan joulurinkolla omalla kusokortilla sitten, että sillä lailla. Ja mitäs, jo rinkula jatkuu. Breiko. No niin, Breiko. Essu Säynät Salo.
Oliko Hessu Säynätsalo? Ressu. Ressu Säynätsalo, joo, hyvää joulua. Mistä kaukaa oli? Mukavaa. Voisiko joku välittää? Kyllä nyt hävii kohina. Oliko tässä vielä FM puolella ketään vai joku siirrytään AM puolelle? Oliko Jämsänkoskelta joku? Hyvä joulu. Oli joku yksi, olikohan Jämsänkoskelta? Joo, vuori 11. Vuori 11 Jämsänkoski, hyvää joulua. Riikka. Preiko. Jännevirralta ei asema hyvää ja rauhallista joulua. Oliko se Jänne ja joku toinen Virralta, voitko toista? Niin, ei, asema ja Jännen virta. Mitä? Tää on vähän hässäkkä, voitko toistaa? Mikä Jänne Virta oli toinen, mutta mikä se toinen oli? Voitko toistaa se äskeinen kaveri vielä? No joo, se meni nauhalle kuitenkin. Janne Virta, ihan hyvää joulua. Kuka oli seuraavana? No niin, breikki. Mikkelistä Milaa 94 toivottaa kaikille hyvää joulua. No Milaa 94 Mikkelistä, hyvää joulua. Osku Pellosniemeltä. Oliko Osku Pellosniemeltä? Joo. Osku Pellosniemeltä, hyvää joulua. Ja seuraava. Rillu Säynätselosta, hyvää joulua. Mikä oli Säynätselosta? Rillu, hyvää joulua. Rillu Säynätselosta, hyvää joulua. Ja siellä kauempana oli myöskin joku mukaan. Niin, Preiko. Rillu, ota 21. Nyt jäi melkeinpä. Kuka oli kauempaa? Nyt ei saanut selvää. No tässä joulurinkuva FM puolella edelleen, että vieläkö näitä FM puolella on asemia? Breikki. No breikki. Joo. Ja jouluja. Ja missä päin tää on tää teikäläinen ja mikä on kutsu? No nyt se, joka kyseli viimeksi, että mikä oli teikäläinen ja mikä on kutsu, niin tämä on täällä on joulurinkuva asema Leivonmäelle ja tässä mikrofonissa X2 ja rinkuvaa pyörii jotakin saan 60 vai 70 pintautu kutsua, mutta kuka sä olit ja mistä päin? 159 kutsu vaan, kuka sä olit, mistä päin? Asta Kemppi Pieksämäeltä ja Rumassa autossa istuune tupla 7 Pieksämäeltä. Eikä S10 ja mikä se on 7 Pieksämäeltä? Aivan tupla 7. Tupla 7, joo selvä. Joo, hyvää joulua. Ja kuka se toinen oli siellä kauempaa? Olinkohan minä? No joo. Joo, tämmönen asema kuin Peksi ja täältä Enonkoskelta autosta huutelee. Oliko asema Peksi Enonkoskelta autosta? Kyllä, aivan oikein. Kyllä, ja hyvää joulua sullekin. Ja sitten... Heikki X2. Ei, X2 kuulee. Juu, Tenu-asema Jämsänkoskelta toivottaa hyvää joulua. On Tenu-asema Jämsänkoskelta hyvää joulua ja... Siellä on joku toinenkin, kuka oli? Oliko vielä FM:llä ketään? Break. No niin, break. Melaa Ähtäristä toivottaa hyvää joulua kaikille. No Melaa Ähtäristä, hyvää joulua. I693 toivottaa kaikille hyvää joulua. Kuka oli Kolhosta? I69 Kolhosta. Oliko I69? I69, niinkö? I69. Oliko siis I niinkö Iivari 69? Se on niinku Jaakoppi, jee, J69 ja hyvää joulua sullekin. No niin, siinä on joku muukin, mukavaa. No niin, break. Kyllä 17.4. Oliko kyllä 17.74 ja mistä päin? On 17.44 Petäjävesi. Kyllä 17.44 Petäjävesi ja hyvää joulua. Break. No niin, break. Kuusala-asema Kuorenveen hallista toivottaa hyvää joulua. Oliko Kuusala Kuoreveden hallista? Joo. Ja hyvää joulua ja sitten... Kuka oli? No niin, mukaan. Oliko vielä joku FM:n puolella? Kuka oli? Mitä kavereita? Tässä joulurinkulla kuulee vielä FM:n puolella. Kuka oli? Sanokaa Piistalta Ähtäristä joulutervehdys.
Lahterista hyvää joulua. Reiko. Hyvää joulua. Kuka siellä toivotti hyvää joulua? Pastori, mistä päin on pastori? Pastori Äätäriltä, hyvää joulua koko... Pastori Äätäriltä hyvää joulua ja seuraava. Oliko se joku breikkarikin mukaan? No jos ei ole enää muuta FM:llä, niin joulurinko siirtyy aaman puolelle. Leivonmäki kuuleeko? No Leivonmäki kuulee. No Jokki Viiskasen kuvan toivottaa hyvää joulua kaikille. Oliko se Lokki Viiskasi Kuorenveeltä? Kuvansista. Nyt niin meni jo niin paljon otsa päällä. Voitko vielä yrittää toistaa? Mistä oli? Jokki Viiskasi ja täältä niinku Kuvansi on täällä Varkaudelta niinku 5 kilometriä Mikkelistä. Kuvansista. Oliko se Lokki Viiskasi Kuhansista? Näin. Oliko se Lokki vai Kokki? Jokki Viiskasi. Kokki Viiskasi Kuvansista hyvää joulua. Reikki. Se oli Jokki. Oliko se Lokki vai Kokki? Miten luettapas kirjaimena? Niin. E. Oliko se Jokke? Justista. Jokki Viiskasi Kuvansista. No niin, Jokke Viiskasi Kuvansista. Kun tässä on niin paljon tätä häiriöä, että ei taho millään sitä, mutta no asia meni perille jo jourin, kun tässä kuuli. Se oli joku toinenkin mukavaa. Breikki. Mikä oli Laukaasta? Oliko se KP1? Tässä on nyt jotain muuta häiriöä. Voisiko vielä ottaa? Onko sulla FM siinä nyt vai AM? No joo, voitko nyt toistaa sen kutsu? Mitä toista se oli? Vai puhua vähän kovempaa? Tässä on siinä just saan ehkä selvää. Toistapa vielä. Tässä on, voitko Pikukakkonen välittää? Taisi olla 512. Tesla 112, se on Laukaasta. 512 Laukka ja hyvää joulua. Mikä se oli tää viimeinen? Ei, No niin, break. se oli se äskeinen Tesla 112 Laukaa. Siis Kesla 112 Laukaa, joo, tässä meni nyt vähän sekaisin, kun joka puolella. Mutta kuka sä oli? Oot sä joudut uitannut? Kiitti vaan apuasemmalle. Mikä se Preiko oli? Kuka tavoitti hyvää joulua rauhallista uutta vuotta? Voitko vielä toistaa se, joka tavoitti hyvää joulua ja uutta vuotta? Voitko joku välittää? Oliko Pieksämäelle joku ja voitko sen kutsun toista? Kippari. Oliko se Pekka Kippari Pieksämäeltä? Joo, sellainen oli. No, hyvää joulua Kippari Pieksämäeltä ja seuraava. Hyvää joulua. Kuka tavoitti hyvää joulua? Kasalahdesta. Oliko Kasalahdesta vai mikä se oli? Joo, Kasa ja Lahti. Oula. Siis asema Kasa ja Lahdesta, niinkö? Kyllä, hyvää joulua. Joo, hyvää joulua. Kuka oli? No niin, ja tässä on joulurinko edelleen FM puolella. Onko vielä ketään? Tällä LT3. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Mikä se oli se LT? LT35. LT35 ja mistä päin? Naarajärveltä. LT35 Naarajärveltä hyvää joulua. Ja seuraava. Reikki. No breikki. Hyvät joulut. Kuka toivotti hyvät joulut? Voitko toista? Voisiko joku välittää? Asema RK Sulkavalta
Preiko. No niin, Preiko. Haavikko toivottaa hyvät joulut ja 7.3 kaikille kuuntelijoille. Kiitos ja hei. No joo, Haavikko, hyvät joulut ja 7.3. Ja sä olit Korpilahdalta, niin? Kyllä, tuliko? Kyllä tuli joo, yleensä tulee tosi hyvin. Sillä tää on Haavikko joo. Tuossa se kirjallissa selitetään välillä, joo tosiaan. Joo, hyvää joulua. No niin, Preikko. Joo, Odessa asema. Rauhalliset joulut vaan kaikille. Mä lähettää hyvät joulut. Joo, Odessa, hyvät joulut. Missä päässä Odessa olet? Korpilahtia. Odessa, Korpilahti, hyvät joulut. Ja kuka oli sillä kauempaa? Janne Aisala samoin kuin Rummukka-asema ja hyvää joulua. Oliko se Rummukka vai Romukka, mistä päin? Rummukka Janne Virralla. Oliko Rummukka Janne Virralla? Kyllä. Selvä ja hyvää joulua. No niin se oli muitakin mukavaa. Savila 4, Savitaipale. Savila 4, Savitaipale, hyvää joulua. Hyvää joulua. No niin, oliko tässä FM:n puolella vielä ketään? On, semmonen asia kuin THPK, kuuluuko? THPK ja mistä päin? Varkaudesta toivottaa hyvät joulut kaikille. THPK Varkaudesta, hyvää joulua. Ja vielä. X2 kuulee. En saa selvä, voisiko joku välittää? Mikä oli? Voisiko joku välittää? No joo, ellei tässä enää muuten niin joulurinkoa siirtyy FM:n puolelle, vai oliko vielä FM:llä joku? Preiko. No Preiko. 8 huuraa siltä hyvä. Keksi Karttulasta. Mikä oli Karttulasta? Keksi. Keksi Karttulasta, vai onko Keksi vai Veksi? Keksi. No Keksi Karttulasta, hyvää joulua. Kuka oli se Uuraasilta? En tiedä. Joo, mutta siellä on joku toinenkin vähän aikaisemmin. Kuka se oli? Mukavaa. Rontti Haminasta. 6-8 huuraa siltä hyvää joulua. Oliko Rontti Haminasta? Joo, Haminasta Rontti-asema jo, että hyvät joulut täällä SM:n puolellakin. No joo, otetaan vaan yksi kuittaus, mutta jos olit jo aikaisemmin, niin se oli sitten. Huomenta vai, kun morjesta valtasi voittaisi. Joo, siitä. Kuka oli siellä Uuraasilla äsken? 6-8. Mikä 68 oli Uuraasilla? Okei. Voisiko se Uuraasten kaveri toistaa vielä kutsun? Jukka 6-8 huuraa siltä. Oliko Kukka vai Jukka? Urani. Nyt tässä on niin monta yhtäkään. Voisiko se Uuraasten kaveri, oliko se Kukka vai Jukka 2, että 62 Uuraasilta? Jukka 6-8, pikku kakkoli vaan voi. Oliko se Kuukka vai Kukka? Kukka! Kukka kuskasi. Joo, hyvää joulua. Ja siellä on joku toinenkin mukavaa. Mitä 39? No niin, oliko vielä joku FM:llä? Mikä oli Oravasaari? No joo, tässä nyt joulurinkoa siirtyy AM:n puolelle, koska AM:n puolelta rupeaa tulemaan niin paljon asemia, että AM:n puolelle välillä. Eli nyt on joulurinkoa tässä AM:n puolelle. Kuka oli siellä Oravasaaressa? 14 Oravasaari. Mikä 14 oli Oravasaari? Kyllä kaikilla on hyvää joulua. Voitko toistaa se 14 Oravasaari? Mikä 14 se on? Niin kaikille porukoille hyvää joulua. Kyllä 314 niin on toivottaa. Siis kyllä 314 Oravasaari, oliko näin? No, tässä joku aina painaa päälle, että Oravasaaren kaveri kärsivälliset, että nyt tässä yrittää niin monen muu yhtä aikaa. Mikä se Oravasaaren kaverin kutsu vielä olikaan? Voisiko vielä toista? Asema jäi pois kuuntelulta. Nyt joku paino tangenttia tuossa yhtä aikaa. Voitko vielä kerran toistaa? Joo, X2 autosta huutelee. Oliko se kyllä 314 autosta Oravasaaresta? No kyllä oli ja pikku kakkonen täällä oli ja kyllä 314 autosta huutelee tukiasemat painoo päälle. Joo, kiitti vaan pikkukakkoselle ja se oli kyllä 314 Oravasaaresta. Hyvää joulua sullekin ja niin edelleen. Ja joku siinä vaan paino vielä tangenttia, mutta ei puhunut mitään, niin se jäi sitä päälle. Mutta no niin, ja joulurinkoa tässä edelleen, että kuka olikaan. Heikki. Se on 3 länkipuolesta hyvää joulua. Mikä 883 Länkipohja, oliko näin?
Kyllä on joo. 883 Länkipojasta. Hyvää joulua sinne Keski-Suomen. 883 Länkipojasta oikein hyvää joulua. Kuka oli tässä lähellä oikein? No joo, tässä 2037 vaan toivottaa kaikille oikein hyvät joulut ja uudet vuodet. Moi. Joo, kyllä 2037 hyvää joulua Leivonmäkin. No niin, ja seuraava. Reiko. Reiko. Ilo 444 Jämsästä lähettää hyvää joulua. Oliko se Mila 444 Jämsästä? Ilo 444 Jämsästä. Pilaa vai mikä se oli? Voitko se olisi? Pekka, Ilmari, Lauri, Antti, Pila. Joo, Pila 444 Jämsästä. Joo, hyvää joulua ja seuraava. Viljaperä Korpilahdelta hyvää joulua. Mikä oli Korpilahdelta? Viljaperä. Viljaperä Korpilahdelta hyvää joulua ja seuraava. No niin, se oli monta yhtä aikaa. Antakaa tulla vaan nyt sitä seuraava. Oi, break. Joku on jossain tosi kaukaa. Voisiko joku välittää? Breikkivarkaus. No niin, breikkivarkaus. Kuka oli? No niin, täällä on Sone-asema. Hyviä jouluja vaan kaikille Annelista uutta vuotta. Onko se Sone vai mikä? Joo, Sone. Sone Varkausta, hyvää joulua. No niin, ja joulurinkolassa edelleen kuuntelulla, että mukaan vaan. Sama ja Judinsalosta hyvää joulua kaikille. Mikä oli Judinsalosta? Sama ja... Sama ja? Just oikein. No sama ja Judinsalosta hyvää joulua. Kiitos. Break. No niin, break. No olisiko se pikkukakkonen tässä ottaa kanava 2? Kanava 2. Pikkukakkonen, se on pyyteli kanava 2. No niin, break. 243 kaikille hyvää joulua. Terveisiä Listalolla kolmoselle. Elikkä mikä se oli? Voitko toistaa? Sulla on pätki. Olisiko 2143 ja mistä päin? Valikoskilta kaikille hyvää joulua. Terveisiä Listalolla kolmoselle. mistä päin? Vaajakoskelta lähetti terkkuja, kes se lähetti? Voi että kun tässä menee, se voitko vielä kerran toista? 2143 Vaajakoskelta lähettää kaikille hyvää joulua ja terveisiä Listalolla kolmoselle. Joo, 243 Vaajakoskelta ja lähettää Visuille terveisiä. Joo, hyvää joulua vaan. Breikki, ei tää oo terveyskanava. Terveisten lähettämiskanava. Kuka hiljaa? No joo, tässä on tosiaan mahdollisimman lyhyesti vaan jutellaan ja mahdollisesti jokainen käy vaan kerran, mutta jos on niinku useita kutsuja, niin kaikki kutsut huomioidaan, mutta jos se tarvii muuta jutella, niin mennään sitten muille kanaville, että mahdollisimman lyhyesti, että tässä kerkii mahdollisimman paljon asemia ottaa, tai keli voi muuttua huonosti takaisin, että ei kenenkään varttu. No niin, joulurinkoa tässä jatkaa edelleen. 122 laukasta. 122 laukasta, hyvää joulua. Kiitos samoin. Heikka Korpilahdelta. Oliko Seiska Korpilahdelta? Heikka. Hei, hyvää joulua. Siis Heikka Korpilahdelta hyvää joulua, se pistettiin välillä auto käyntiin, niin tuli tommonen pien katkos tosiaan. Ja seuraava. Reikko. Niin, Breikko. Kylään 303 ja Konnevedeltä. Kylä 303 Konnevedeltä, hyvää joulua. Hyvää joulua. Ja seuraava. 11. Mikä 11? 511 Vilppula. Nyt jotenkin tulee epäselvästi, voitko vielä toista? 511 ja Vilppula. 511 Vilippulasta, hyvää joulua. Kiitos samoin. Reiko. Niin, Breikko. Kylä 2173 Joutsusta. Kylä 2173 Joutsusta, hyvää joulua. Niin, Breikko. Ja Majava Mikkelistä toivottaa hyvää joulua. Mikä oli Mikkelistä? Majava Mikkelistä toivottaa hyvää joulua. No niin, Majava Mikkelistä, hyvää joulua. Ja seuraava. Breik. No niin, Breik. 2178 Joutsusta. Kumpu ykkönen Kuikasta. 2178 Joutsusta, hyvää joulua. Ja mikä oli siellä Kuikassa? Kumpu ykkönen Kuikasta. Rapu ykkönen Kuikasta, hyvää joulua. Ja seuraava. Kumpu ykkönen. Mikä ykkönen? Kumpu. Oliko Tupu ykkönen? Kumpu ykkönen. UMPU. Eli kumpu. Siis Kumpu ykkönen ja mistä päin? Kuikasta. Oliko se nyt Kumpu ykkönen Kuikasta? Joo, kyllä. Hyvät joulut. Joo, hyvää joulua ja seuraava. Lähtösävelvosta
hyvää joulua. Voitko puhua jotenkin epäselvä ääni, että hitaammin? Oliko joku Savonlinnasta, mutta mikä oli se kutsu? Rastas Savonlinnasta. Oliko Rastas Savonlinnasta? Laventer alussa suora Öppö. Nasse. Onko Lasse vai Nasse vai mikä? Laventer. Voisiko joku välittää? Nyt ei saa ihan... Ääni on jotenkin niin epäselvää, että voisiko välittää joku? Nasse Savonlinna. Siis Nasse Savonlinna. Kyllä. Joo, Nasse Savonlinnasta hyvää joulua ja seuraava. No ei, Pekka Allu toivottaa kaikille hyvää joulua. No niin, Allu Leivonmäeltä hyvää joulua vaan. Ja seuraava. Kuka huuti breikki? Oliko Keuruulla joku? Oliko Delta 81? Joo, Delta 81 Keuruu, hyvää joulua. Breikki. Ei breikki. Lumiukko Leivomäärä toivottaa kaikille Ellaan kuuntelijoille hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Joo, Lumiukko Leivomalta toivottaa heille kaikkia hyvää joulua. No niin, seuraava. Kuka huuti breikkiä kauempaa? Pohjantähti 56. Oliko Pohjantähti 56 ja mistä päin? God jul på er. Önskar allihopa här i Finland som är bänkare. Onko mä 15 kanavalle? Oliko joku Pohjantähti ja mistä päin oli? Joo, Pohjantähti ja Vilppulasta. Pohjantähti Vilippuasta hyvää joulua ja sitten seuraava. Oliko mikä kutonen oli Hämeenlinnasta? Oliko MP? MP kutonen Hämeenlinnasta hyvää joulua. Kakkonen, onks Jaska siellä? Joo, täällä on. Sano, että menee 15 kanavalle. Tässä ei voi kato nyt jutella vieressä kanavilla, kun tää lyö niin pahasti läpi, että me ei kuule tätä kauempaa, että täytyy jutella toisen kerran lisää. Nokkakusa taikka muuta. Selvä. Joo niin. No niin, ja jos se joulurin kun jatkaa edelleen. Break. No niin, break. T2 toivottaa hyvät joulut. No niin, T2, oikein hyvää joulua. Leivomäki. Break, break. No niin, break, break. God jul på er här från en flicka som är från Sverige, som är här hos på i Finland, i en liten by som heter Sysmä. Sysmästä oli joku ja kutsu jäi vielä, voiko toista? No joo, se puhuu ruotsissa svenska ja oikein hyvää joulua, kutjul vaan mitä se vetää. Meni nauholle, että sitä sitten kuuluu, että sellaista. Har jag fått kontakt? Joo, kutjul ja hyvää joulua vaan. No niin, piippari mukavaa. Joo, täällä vaan Läsä 1 Kangasniemeltä toivottaa kaikille LA-kuuntelijoille hyvää joulua. No niin, Läsä 1 Kangasniemeltä hyvää joulua. Breikki. Breikki. Hauhka, Puola 48 Kangasniemeltä hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Oliko se Puula 48 Kangasniemeltä? Kyllä oli. Joo, hyvää joulua ja seuraava. Kuka oli? Oli jossain kauempaa, voitko toistaa? Mänty Harju, hyvää joulua. Kuka toivotti hyvää joulua? Mänty Harju,